Hello. Aamu, ääni on vähän lähtenyt, niin mä saatan kuulosta vähän flunssaiselta vielä. Ja muuten ihana kuvakulma, mutta ei aina tässä nyt häiritä. Mutta siis joo, tänään on lauantai 14. päivä. Ja eilen oli perjantai 13. Pahan onnen päivä vai mikä onkaan. Niin mä olin silloin kotona, mä oon ollut koko tämän viikon nyt kotona, kipeänä. Tosta tiistaista perjantaihin, pakko kyllä sanoa, että oli kyllä ihan kauhea flunssa. Mulla oli, niin kun mä laitoin nenässä, mutta että nyt tää kyllä helpotti vähän, mutta siis oli kyllä vähän tuskia nousta tuolta aamulla sängystä. Niin nyt mä kuvaan teille mun aamun, tää on vähän niinku aamurutiini, nyt mä oon tässä meikannut ja tälleen. Ja nyt mä tänään vaan pistän kulmat, koska me lähdetään tänään Roomalle ratsastaa, niin en mä sillä ei hirveämmin meikkaa. Ja mä olin unohtanut mun rasvan niinku korkin auki, joten nyt se niinku, tää on niinku ihan vähissä, tai tälleen, tää on ihan kuivunut. Tai sit niinku, tää on melkein loppu, ja tää on niinku kuivunut tosta päältä, että ihan kiva. Mutta joo, jatkovideo olisi haluut tietää, mitä uutta mun kanavalla tulee tapahtumaan niinku tässä lähiaikoina. Miksi mulle aina käy tälleen? Ei vaan tää ei nyt mene niinku tonne kokonaan, kokonaisina. Noin. Toi mun jogurtti oli mennyt vanhaksi, joten... tai siis se oli 11.4. mennyt vanhaksi. Onneksi siellä oli enää semmonen niinku joku ton verran jäljellä. Et se ei oo niin paha, mutta nyt syödään leivät. Sitten minä en saa kummaan meikannut. Sen jälkeen mä harjaisin mun hiukset. Mut mä menin eka syömään. Mä käytän tällaista Color Protect Locking Spraytä. Tän näköinen. Ja mä käytän tää sen takia, että tää saa hiuksista paljon ei-sähköisemmät. Eikö se, että me kaikki ollaan samaa mieltä, että mulle sopisi tällainen. Et se tulee niinku tuolta. Tuolla kuuluu Alisa noin äänet taustalla, mutta siis mulla on tällainen ratsastuspaita, minkä Alisa osti mulle. Alisa, oliko se synttäri vai joululahjaksi? Jonka Alisa osti mulle synttärilahjaksi. Sitten mulla on tämmöiset mustat ratsastushousut ja tällaiset sukat, jotka mä ostin hississä. Ja ne on mennyt täältä rikki. Tää tulee purkaantunut, niin pitäisi varmaan nostaa jotkut uudet. Oi niin, ja siis se uudistus, joka tapahtuu, on se, että mä oon päättänyt, että mulla tulee vaan lauantaisin, eli kerran viikossa video, koska siihen menee niin paljon aikaa, että mä täytyy saada niinku just tiistaina ja lauantaina video. Että se on jotenkin helpompaa vaan niinku lauantaina. Joskus saattaa tulla tyyli joku maidea tai joku niin ennen niinku lauantaita tai näin. Mutta siis nytten teen vaan lauantaisin videoita. Ja mä en tiedä kauan tää pysyy tällaisena, mutta tää on vähän niinku semmonen slowdown asia. En ettekään tiedä, mutta siis tosiaan tästä lähtien tulee vaan lauantaisin video ja mä sit ilmoitan, jos mä taas alan tekee silleen 2 kertaa viikossa. Älkää nyt välittäkö noista mun heppalakanoista tai vähän tästä murusesta sängystä, mä oon vähän syynyt leipää täällä. Mutta siis nyt kun mä pakkaan, niin mä pakkaan tällaiseen Suessi Luxury Resort Natsar juttuun, jonka mä sain sieltä matkamessuilta, kun me oltiin siellä äiti, minä ja Alisa. Mä istun mun sängyllä. Niin mä pistän joku tällaisen harsomekon vai mikä onkaan. Tai sitten tällaisen, olikohan tää nyt Puolasta ollut ostettu, niin tällainen perhosmekko. Sukkahousut, valkoiset nilkkosukat, niin kuin ihan ole, niin kuin esimerkiksi autoa tätä varten. Ja sitten korkokengät. Mutta siis ihan ekaksi me pakataan tämä. Ja tää on niin kuin,
jonkin verran kokoinen. Ja tää on vähän sotkunen tää pöytä, mutta ihan sama. Nyt pakataan tänne näitä asioita, mitä mä tarvitsen. Eli noita vanulappusia. Kasvovettä. Meikin poistoainetta. Hiusharja. Mä en tiedä, onko tää ihan paras mahdollinen järjestys. Mutta ihan sama. Sitten toi hairspray. Noin, paketti tuli täyteen. Mä otin vielä tollasen kasvomaskin. Se on tässä näin. Tällaisen 3 minuutin Vesrockerin Ivrohe, mikä onkaan. Ja sit mä laitoin vähän topspuikko mukaan, koska mä en tiedä, onks mummo lakoppalaina. Niitä. Mutta nyt suljetaan tää. Paketti tuli täyteen ja sitten jatketaan ton parissa. Kasvorasva minus uhtuu, mutta nyt selkeä mä en tiedä mahtuuko se, että mä vaan pistän sen tohon noin. Ja täällä on vielä jotain juttuja, mitä mä otan mukaan. Minä enää sun muuta ja tällainen, mutta mä otan ne niinku käsimatkatavaroihin. Tää oli nyt vähän tämmönen erikoisempi aamurutiinivideo, mutta kiitos kun katsoit. Muista pistää isot peukut ylös ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, tilaa se tuolta alhaalta tai tästä outrosta. Ja me nähdään ensi videossa, kun tulee lauantaina. Hei!